Heipä hei. Nyt seuraa semmonen, mitä on myös toivottu paljon. Ja tää on nyt ollut vähän niinku sillä lailla työn allakin pitkään, mutta osittain minusta riippumattomista ja osittain ihan minusta riippuvista syistä tää alkaa nyt vasta valmistua. Eli MSX kotitietokone standardi. Ja se nyt sitten riippuu, keneltä kysytään, että mitä se MSX nyt tarkoittaa. Joku sanoo, että se on Microsoft Extended ja joku sanoo jotain muuta. En nyt muista, mikä se kanonin mukainen totuus tästä on, mutta kyseessä oli siis kotimikrostandardi, tarkoitettu vähän samanlaiseksi kuin oli IBM PC, että olisikin sitten kotimikropuolella niin, että eri valmistajat tekis laitteita. Ja sitten ne ajaa samaa käyttöjärjestelmää ja samat ohjelmat toimis niissä. Ja tämä oli sillä tavalla, tähän lähti mukaan niin kuin etupäässä japanilaisia valmistajia. Ja sitten Euroopasta ainakin Philips. Ja Philipsin kone tässä nyt mulla onkin. Ja tämä oli niin kuin Japanissa kohtalaisen suosittu juttu. Ei niinkään oikeastaan muualla, Amerikassa ei niin kuin millään tavalla, Euroopassa, Hollannissa, josta Philipskin on kotoisin, ja sitten Suomessa myös aika suosittu, ei tietenkään mitään kuusenoseen verrattavaa, mutta oli kuitenkin. MSX tuli versioita, tuli ensin se MSX 1, mitä myytiin Suomessakin ihan normaalisti, sitten MSX 2, ja sitten tuli MSX 2 Plus, ja sitten loppujen lopuksi vielä MSX Turbo R, joka oli jo aika karvainen ja omituinen laite. Mutta tosiaan niitä ykkösiä ja jonkun verran kakkosia tuli Suomeen, sitten sen jälkeiset on kyllä jo jälkituontia. No mulla on ollut MSX:iä siis kokoelmassa pitkään, mutta mulla ei ole ollut tähän semmoista mitään kortinlukijalaitetta tai muuta, millä mä voisin helposti näitä demota. Ja mä silloin pyrin välttämään aina sitä, että mä joudun kasaamaan kauhean kasan pelejä johonkin ja sitten yksi kerrallaan testaamaan ne, että ne toimii. Ja näin, kun se on niin kuin todella hidasta toimintaa. Niin nyt mä sitten lopulta sain hankittua tämmöisen, tämän laitteen nimi on Carnivore 2. Ja tää on tarkoitettu niin kuin, tämä sopii kaikkiin MSX-malleihin, ja siinä on niin kuin tuommoinen CF-kortin lukija ja sitten flash-rommi, ja sinne rommiin voi sitten flashata täältä CF-kortilta tiedostoja. Niin kuin näette, tuossa on toi A2. MSX-DOS on aika lähellä MS-DOSia, vaan yksinkertaisempi. Niin täällä on sitten ohjelma, jolla voi sitten kirjoitella niitä juttuja. Joten MSX-pelejä. Ja nyt tehdään sillä lailla. Mä sain suosituksia niistä NS Mainstream-jutuista, mitkä on hyviä, mitä, ja niitä katsotaan nyt tänään ja tämän ykkösämmäsäksen juttuja. Ja sitten myöhemmin tulee jakso, missä on MSX 2, koska mä sain niihin katsojalta, joka tunnetaan myös nimellä Nyyrikki, niin hyviä vinkkejä, että mitä niin kannattaisi esitellä. Niihin palataan myöhemmin, tällä kertaa otetaan näitä, mitä joku saattaa muistaakin sieltä kotimikroajalta. Oli aikamoinen taistelu tämän Carnivoren kanssa, että mä sain, koska tämä on semmoinen venäläisten tekemä firmware kautta hardware-toteutus, ja ne ovat vaan julkaisseet sen avoimesti, sen saa GitHubista ladata, ja sitten voi ostaa heiltä piirilevyn, mutta ei mitään muuta dokumentaatiota. Mä olin ihan niin kuin homoilasena tämän kanssa, mutta suurkiitokset Markulle Irkkiin, joka neuvoi paljon, että sain tämän systeemin pystyyn. Mutta nyt tämän huuvuttavan pitkän johdannon jälkeen peluja. Ja Konamihan se oli se, joka niitä NS-kunnollisia pelejä MSX:lle teki. Näin se vaan on, että länsimaissa kun ilmestyi pelejä, niin ne oli useimmiten Sinclair Spectrumilta käännettyjä. Ja vaikka ei MSX:kään nyt mikään ihan hirveän tehokas rauta ollut, niin kyllä se nyt kuitenkin sen pieksi. Joten sitten lähinnä, jos halusi kunnollisia pelejä, niin nehän oli japanilaisia. Ja odotetaan tässä Nightmare. Olen aina pitänyt tästä sanaleikistä. Ja
tässäkin on mainio. Mainio musiikki. Mä en ole ihan varma, onko se pikkusen liian hiljaisella nyt kuuluakseen. Tää on ainainen tuska näitten nauhoitusten kanssa, että joko se musiikki on liian kovalla tai se ei kuulu. Ja siinä päästäänkin sitten siihen, että aika monet näistä peleistä käytti jotakin tuota noin laajennuksia äänipuolellakin, jne, ja niihinkin päästään, mutta tää oli muistaakseni ihan täysin tuota noin laajentamaton. Ja tää on tämmönen periaatteessa, vaikka tämä niinku ritariaiheinen onkin, niin shooterihan tämä Nightmare on. Toi pystyvieritys ei oo ihan, jos on tottunut esimerkiksi niinku 64:een tai johonkin, niin ei ehkä ihan hirveesti tee vaikutusta, mutta noin muuten tää on kyllä niinku tosi responsiivinen. MSX:ssähän on joystick-portti pikkusen erilainen, se on sama liitin kuin tuota kun Atari liitäntäisissä, ja nekin tikut toimii, mutta siinä on kaksi tulitusnappia. Ja mä oon itse rakentanut, itse asiassa se juttu löytyy V25:stä, kun hakee aloittaa sinne hakuun puuhanurkka, niin sieltä löytyy tästä joystickista, miten mä tämän rakensin. Tää on siis ihan vaan, oho, tuplanuolet. Niin ihan vaan Deal Extremeistä ostin, silloin kun vielä Deal Extremeistä kannatti ostaa jotain, nykyään ei enää kannata, koska ne tuota noin, niin Mitähän mä aktivoin nyt? Jonkun pysäytyksen vissi. Niin, nykyään kannattaa ostaa suoraan eBayltä, mutta kuitenkin ostin halpoja arcade-osia ja niistä tein tämmösen yksinkertaisen tikun. Okei, eli noi tyypit voimme niinku mennä vedessä, mutta nyt osu. Tää on mukavan, mun mielestä mukavan niinku helpo oloinen peli sillä, että voi niinku päästä johonkin. Oho, sitä sekin 10 000 pistettä. Mutta ei kuitenkaan niinku niin sillä tavalla liian helppo. Ja tää tosiaan mulla on ollutkin, tää nyt tulee täältä flashkartilta. Syyn olen selittänyt, en jaksa säätää niiden yksittäisten karttien kanssa. Mutta on tän omistanut pitkään. Jo joskus 90-luvun alussa tulin hankkineeksi. Niin. Ja tosiaan tää kone on Philips NMS 8250. Ja tää on MSX2, mutta se MSX2 on täysin niinku taaksepäin yhteensopiva. Ja itse asiassa se ei olekaan kovin niin kuin sillä tavalla muuten kuin sitten videopiiriltään ja noin niin kuin erilainen, että se toimii edelleen samalla kellotaidolla. Ja sen takia ehkä se MS2 jäi vähän kädenlämpöiseksi ja sitten tehtiin se 2 plussa ja Turbo R ja näin edespäin. Siinä oli lähinnä jotain, niin kuin videopiiri oli parempi ja siinä oli kaikkea pystyt niin kuin Genlogilla tekstittämään ja tämmöisiä asioita, että pystyi laittamaan niin kuin videokuvan sinne taustalle ja sitten päästämään jonkun tietyn värin läpi. JNE. Mutta tosiaan tää on ihan MSX1 peli. Ihan ok sikäli. Mutta loikataan seuraavaan. Sitten olisi Penguin Adventure. Japaniksi Yume Tairiku Adventure. Ja tässä on semmonen hauska juttu, että muu on semmonen setä kuin Hideo Kojima. Ja on ollut tätä peliä työstämässä. Tekikin sitten pitkän uran Konamilla, kunnes Konami oli ikävä Hideo Sedälle. Ja tämähän on jatko-osa, siis aiempi peli oli nimeltään Antarctic Adventure. Ja katsotaan, millainen tämä on. Mä ruuvaan pikkusen audiotaso ylöspäin. Tosta hyppää. Tosta ei tee vielä yhtään mitään. Kiihdytetään. Nyt varmaan pitää vaan väistellä ehkä.
Ei vai, hei, pitäisikö napata noita kaloja? No sydän nyt ainakin pitää napata. Paitsi en saa kyllä sitäkään. Noin, saimpas. Mitäs tuolta tulee? Haa, sain siivet ja kuin Red Bullista ikään. Jaha, se oli bonus. Kala. Ehkä. Hyvä. Meillä ei oteta noita. Ja tosiaan tää on tämmönen niinku horisonttiin kävelypeli. Tois kultainenkin kala, mutta nyt mä missasin sen. Kauankohan tää jatkuu? Tää on kans semmonen, että mä en nyt muista kumpi siinä. Kumpi mulla oli tämä Antarctic, se aiempi vai tämä Penguin, mutta joka tapauksessa ollut jossain kartilla todella kauan ja jäänyt kokeilematta. Kun se on samalla tavalla kuin tämä MSX2 mulle päätynyt, että 90-luvulla koneet oli todella halpoja, sitten sai pikkusen rahaa jostain, niin sitten jollain oli jotain ns. Ylimääräistä myydä, niin sillä lailla on tullut haalittua. Että se on kyllä pakko sanoa, että siinä suhteessa on niin kuin eri asetelmassa kuin sellainen, joka aloittaisi niin kuin nyt koneiden keräilyä, koska niin onpas huono hyppimä. Niin noin. Koska joutuisi kyllä ihan eri tavalla laittaa niin kuin käteistä eteen, että sais näitä vempeleitä. Mitä opimme tästä? Kannattaa aina hoordata kaikkea kamaa sillä lailla, vaikka ajattelin, että nyt ei ole mitään hyötyä, niin silti aina tämä pyhä Suloviileenin ohje, että kun halvalla saa. Mutta nyt täytyy sanoa, että tässä tuli niin kuin tästä niin kuin semmoinen niin kuin hyvän säädön fiilis, tiedättekö. Kun tämä oli aluksi vähän sillä, että tajuanko mä tästä yhtään mitään tästä koko jutusta, sitten niin kuin yksi kerralla ne palasit rupesi niin kuin putoamaan paikalleen, että kappas, että näinhän se toimii, että mä saan tämän täältä nyt tehtyä, ja mä osaan kirjoittaa näitä tiedostoja. Ja sitten kun sen sai niin kuin toimimaan, niin tuli oikein semmoinen hotsitus, että ai että, kohta pääsee videolle pelaamaan, että tämän ai pitkän tuunauksen päätteeksi. Ja kun tää on tosiaan roikkunut, siis tää on tosi kauan, kun näitä MSX:n korttilukijoita on ollut maailman sivun kaiken näköisiä Sunriseja ja muita, mutta niissä on ollut se yhteinen ominaisuus, että niiden saatavuus on todella heikkoa. Ja sit mä en ole halunnut maksaa mitään miljoonia. Ja on sitten ajatellut, että joo, että sit siinä vaiheessa, kun mä löydän semmosen jonkun tai joku tekee jonkun uuden, niin sitten mä ostan sen ja sit mä niinku palaan tähän MSX:ään. Kun tällä ei ole, mulla ei ole silleen lapsuudesta mitään muistoa tästä. Niin nyt sitten lopulta tuossa kaveri huuteli Irkissä, että hei, nyt olisi tämmöistä saatavana, että haluatko tilata. Ja tämä maksoi satasen verran valmis koottuna. Tämähän tosiaan tietysti on saatavana myös pelkkänä rakennussarjana, mutta ei käytännössä ikinä tuu. Mulla on tuossa pöydällä lojuu parikin rakennussarjaa ja ihan odottamassa motivaatioa, niin parempi sitten niin, että ostaa valmiina koottuna, ja nyt se sitten tuli. Tosiaan dokumentaatio oli nolla, mutta piti siis laittaa Compact Flash-kortti, FAT16 formatoitu, ja sinne sitten tietyt MSX-DOSin tiedostot, joita ei ollut kauhean helppo saada mistään, mutta oli ne sitten systeemilevykkeet jostain löydettävissä, ja sitten se sieltä heräili. Jee, pääsin tässä. Tää ei ole kauhean vaikea peli. Komeet noin pingviinipatsaat. Ajatellaanko taas tytyydeä? Voi kyllä. Kolmas kenttä. Minä olen onnistunut vielä kuolemaan, siis niin kuin oikeastaan.
tämä jotenkin, tämän mä jotenkin kauhean hyvin muista. Tämä on varmaan hyvin samantäköinen kuin se Antarctic. Ai ai. Tosiaan Suomessa MSX oli suositumpi kuin monessa paikkaa sen takia, että täällä siis toi Spectra-video. Spectra-video maahantuoja Tekno.piste muistaakseni oli varsin aktiivinen firma ja markkinoi kovasti ja tota, se pääsi vähän niin kuin sillai sen 64 rinnalle jonkinnäköiseksi toiseksi vaihtoehdoksi ja tota, siinähän kävi sitten niin, että kun tämä MSX-standardi niin kuin määriteltiin, niin jaha, tämä on varmaan hyvä asia. No ei niin hyvä, että niin vanha kunnon synkin katkeaminen tuossa. Niin tota, kun MSX-standardi määriteltiin, niin siinä kävi lopulta sitten niin, että se oli aika lähellä siis Spectra-videon SV318-328 koneita. Ja tuota, se sitten myös Spectra-video teki luonnollisesti oman MSX-328, sitten tuli isompiakin malleja. 728 oli se niitä MSX, ja sitten 738 oli semmoinen kehittyneempi, missä oli levyasema sisäänrakennettuna, ja siitä itse asiassa sai sitten muokattua MSX2-senkin jatkossa. Mutta kuitenkin, niin siitä tuli semmoinen niin kuin Suomessa semmoinen juttu, ja täällä on, mä tunnen todella paljon siis porukkaa, jolla on ollut MSX lapsena kautta nuorena, ja yksi niistä on tosiaan tuo V2-sen Manu, jolla oli Sonin Hitbitti. Ja näitä tuli tosiaan tosi monelta valmistajalta. Tuli tota, tosiaan Sony, Panasonic. Panasonic teki pitkään, ne teki myös niitä Turbo R ja jne. Toshiba, Yashica, Canon. Ja sitten tosiaan, muista Goldstariltakin oli. Ja ainakin oli sitten tota, tämä oli Philipsia ja näin. Ja sitten oli vielä semmoinen erikoisuus, että tämä oli myös Koreassa. Joo, näköjään tuossa kuolemiseen nyt liittyy joku juttu, että tämä haluaa katkaista tämän synkan, niin otetaan taas. Niin, tota, tämä oli Koreassa kohtuullisen iso. Ja siellä tuli jopa semmoinen MSX-konsoli kuin Zemmix, johon laitettiin siis tota, vaan tämmöinen kartti kiinni ja pelattiin. Ja tota, se oli yksi, muistan, kun pelikone Peijonit perustettiin, niin oli semmoisia niin kuin kuumotuksen kohteita etenkin Manulle, että se haluaisi sen. Ja on meillä sitten semmoinen, on meillä semmoinen Zemmiks, että aikain päästä, eikä nyt niin kovin kauan kulunut, mutta kuitenkin, niin semmoinen saatiin hankittua erikoinen vehje. Mutta tässä on tuli kaiken näköistä yleistä koko systeemistä. Otetaan toista peliä. Kyllä tässä oli siis mahdollista kuolla, se oli vaan alkukentissä, se oli aika leppoisa tämä Penguin Adventure. No sitten otetaan Gradius-sarjaa. Eli Gradius ja Nemesis oli siis tämä tuttu räiskintäpeli, missä on se voi niin kuin valita niitä aseita ja sitten ottaa ne käyttöön ja näin. Ja sitä sarjaa oli sitten Gradius 2 ja sitten tämä Salamander on vähän niin kuin se kolmososa. Ja niin kuin kuulette nyt tuosta musiikista, niin tämä ei enää olekaan sitä peruspiipitystä, mitä tuossa aiemmin kuuli sitä PSG-äänipiirin juttua, vaan tässä on tämmöinen äänilaajennus SCC, ja sitä käytetään to good effect. Ja aika hyvää englantia on tässäkin, vaikka et mikään Zero Wing-tasoinen sentään. Begin Crush Blow Operations. No mehän aloitamme ne. Ja tästä lähtee. Ja pelihän on sillä tavalla niin kuin hyvin tuttu mekaniikka, eli tosiaan sivulle päin vieritään ja tuota sitten räiskitään ja sitten niistä kun saa noita palikoita, noita ihme palleroita, niin sitten toisella napilla valitaan, että haluaako sen käyttöön. Jos ei halua, niin sitten kerää vaan lisää, niin se vaihtuu tuolla koko ajan, että se tarjoaa. Tällä hetkellä siinä on haluan tuon laserin, noin. Eli tuttu mekaniikka jo sieltä Gradiuksesta. Ja tässä nyt on jo suorastaan niin kuin tekee mieli sanoa, että jonkunnäköinen
jonkunnäköinen tuota epäsuhta sen välillä, että miltä tää näyttää ja miltä tää kuulostaa. Eli soundit on tosi komeet tuolla laajennuksella, mutta tuossa toi grafiikka niin kuin nylkyttää tuolta rivi kerrallaan esiin, että siinä se vähän niin kuin jää vielä kiinni, ja se on tosiaan kiinni on asia siitä, että se tää ei nyt loppujen lopuksi ole niin kuin, tää on 80-luvun alun design, tää MSX1, ja siellä on Z80 ja sitten ihan perustason videopiiri, joka ei ole mikään nopea, että jos on vaikka Commodore 64 tottunut ja siihen, että se ruutu vierii helposti sulavasti siinä niin toiminnan taustalla, niin on tämä pettymys, mutta se, että ei se näitä pelejä mun mielestä, siis ei se tästä arvoa vie pois, koska nämä pelit on silti, niin kuin tämä on todella äärimmäisen pelattava peli, ja on niin kuin reagoi kontrolleihin ja ne, että en, sikäli en, sitä en valita, mutta kestää vähän tottua. Yllättävän pahoja noin. Joo, siis tosiaan MSX on ihan harrastettu laite edelleen just sen takia, että se oli etenkin Japanissa varsin iso silloin parhaimmillaan, että sitten todella oli vähällä tulla oikein semmoinen kotitietokoneiden standardi siellä, ja myös Euroopasta löytyy just etenkin Hollannista sitä porukkaa, joka harrastaa edelleen, ja myös Suomessa on tietty porukka, joka järjestää aina MSX-partyja, ja siellä sitten esitellään, ja täällä on tosiaan MSX-demogruuppikin, johon mä en muista, mikä mun virallinen status on, vieras mä kuulun siihen, mutta en mä ainakaan mitään ole tehnyt sen hyväksi, mutta olin perustamassa demogruuppia nimeltä Lievestuore. Jos sitä googlaa, niin löytää ensin semmoisen paikkakunnan tuolta Keski-Suomesta, mutta sitten kun laittaa huutomerkin siihen väliin, Lieves huutomerkki tuore, sitten löytää MSX-demoja, ja mitä kannattaa ainakin YouTubesta katsoa, nimittäin aika makeata juttua saa irti sitten, kun tietää hiukan mitä tekee, niin Mäsäksästäkin ihan kelvollinen demo-platformi. Ai. Tossakin pakko sanoa, että vaikka toi niinku nylkytti tollain saattoi näyttää jostain rumalta, niin se on kumminkin siis ohjaimen reagointi todella hyvä. Että peli tuntuu niinku hyvältä pelata, vaikka se niin nytkyttääkin sillä lailla, mutta en laita pelin syyksi omaa huonoutta, niin tää on aika komea, ja toi musiikki on tosi hyvä, etenkin kun jos otan niinku lähtökohdaksi se normaali äänipiiri, mikä tässä laitteessa on, mikä ei ole kovin kummoinen, mutta se on nyt hyvä puoli just noissa moduuli- kautta karttipeleissä, että voidaan laajentaa sitä laitteistoakin sopivilla reunaehdoilla. Otamme yhden vielä. Ja nyt tulee sitten tämmönen taas, joka itseäni sattumalta kiinnostaa kans aika paljon. F1 Spirit. Ja tässäkin on SCC-äänet niin kuin kuuluu. Oho. Rallykin. Tämä on Stock Race. Voisi suunnitella itsekin. Ready made. Miksi mä en ottaisi ilmeisesti se on niin, että nämä on niinku vaikeampia ajaa, mitä. Niin tossa on automaatti. Otetaan toi automaatti nyt ensin. Okei. Okay, se räjähti.
melko rajua kisaa on tämä kyllä. Tää aika jännästi, kun se niinku... Okei, muut räjähtää, mä en räjähdä. Toistaiseksi ainakaan. Niin, No ei tosta voi jarruttaa. Tää jäi sillä lailla kummittelemaan mieleen siitä, että Microbitissä oli joskus semmonen MSX-pelikatsaus. Ja siinä sitten kehuttiin tätä peliä. No mulla ei ollut MSX-sää tietenkään silloin, eikä mitään mahdollisuutta sellaista päästä kokeilemaan, niin jäi kaivelemaan, että millainen kohan peli tää on, ja pystyn nyt jo sanomaan kyllä tästä, että tää on aika hyvä. Vaikka toi grafiikka nyt tekeekin tommosta, niin tää on aika pelattava. Mä luulen, ettei mun tarvitse mennä varikolle. Position 40. Pitäisikö mulla olla jotenkin niinku 41? Joo, okei. Okay. Onko tää maksiminopeus vai onko? Hui. Tästä oli muistaakseni niin kuin sitä jatko-osa, missä oli niin kuin kolmiulotteisuuttakin. Tai siis näkökulma oli muuttunut niin kuin auton taakse vai ohjaamoon. Mistä kaikki. Tää on tosiaan sillä lailla hauskan kaksijakoinen laite tää MSX, että nää niin kuin, no on tietysti on poikkeuksia aina, mutta pääosin näin, että nää niin kuin Japanissa tehdyt pelit on niinku tosi vaivanarvoisia, laadukkaita pääosin. Ja sitten vastaavasti ne Euroopassa tehdyt on usein jotain aika semmoista niinku nopeasti pulautettua, niinku joku Outrun esimerkiksi. Jaha, nyt jarrussa on jotain vikaa, mistähän se siihen tuli. Niin on semmoista vaan otettu justiin Spectrum-versio ja sitten vaan niinku työnnetty se tänne, koska sattuu olemaan sama CPU ja lopputulos ei ole kaunista. Joten tietenkin niin kuin MSX-sääjille niin kiinnostavimpia on nämä moduulipelit ja nimenomaan ne laajennetut niistä. Mutta siis kyllähän tämä niin kuin on. Tämä on ihan oikeasti tää on laatua. Koska tätä niin kun, tähän pääsee sisälle nopeasti. Tää ei oo sika vaikee. Mutta silti kuitenkin silleen niin kun haastava, että. Ja on tosiaan siis on ihan aidosti ensimmäinen kerta elämässä niin kun pelaan tätä peliä. Nyt mites onnistuisko se varikolle meno? Noniin. Ei ne tehnyt kyllä tälle mitään. Olisi varmaan pitänyt jotenkin niin kuin pysähtyä oikeassa kohtaa. Lol, apua. Tää rupee hyytyyn tää mun vehi. Polttoaine loppu. Olisi ollut muuten ihan fiksua pysähtyä siihen. Yritin kyllä, mutta en onnistunut. Joo. Se oli siinä. Joo. Empty. Mutta täällä on tosiaan erilaisia kisojakin ja kaikkea. Aika kuumottava autopeli muuten. Ja usein ei tuu vastaan tollasta. Se oli tosi hyvä ajattavuus tolla tikulla. Mut joo. Tässä siis, tää oli siis MSX1. Ja nyt tää oli niinku tää tämmönen niin sanottu mainstream-osio. Mä yritän sitten seuraavaan jaksoon, joka voi tulla ensi viikolla, mä en usko, mut voi tulla myöhemmin, ja nyt tulee kuitenkin nyt kun tää setup on tässä, otan niitä MSX2-pelejä, ja sitten on tietysti vielä sellainen
pitkälle on kaikkea hyvin japanilaistakin, niin kuin arvaatte ja tiedätte myös mitä tarkoitan. Niin katsotaan, olisiko semmosiakin pelejä sitten vielä jossain vaiheessa. Sitten jotkut pelit on sellaisia, että ne vaatii rautaa, jota mulla ei ole, mutta pitää nyt katsoa, josko ottais lainaa jostain tai sitten jossain vaiheessa investoisi, mutta en mä usko, että mä sellaista Turbo R:ää kyllä jaksan enää hankkia muutaman pelin takia. Niin joo, mutta kiitos taas. Tässä oli nyt paljon horinaa. Jotkut tykkää, toiset ei. Dr. Pepper USA. Ja niin sitten käydään katsomassa myös toi pelisohva. Tuli eilen uusi. Ja kiitos, kun laitatte kommenttia, peukutatte, tilaatte, jne. Sillain mä aina tiedän, että millaista tykätään, mitä halutaan lisää. Ja saa ehdotella pelejä, saa ehdotella platformeja, kaiken näköistä. Teille tätä tehdään. Mutta ensi viikkoon. Moi moi!